mökkimies.com. Eli nyt ollaan viettämässä vikaa iltaa niin hänen puolestaan. Ja tässä on niinku illallinen katettu. Okay, can you tell us what we eat tonight? This one, cà phao mũ, Okay, fried pork with herb, okay, and this one seafood sauce, yeah. and this one, tom yum, Tom yum, oh, seafood tom yum, yeah, sounds great. and this one Thai noodle. Oh, it's a color. This one, yeah, made from herb too. Okay, From this one, from flowers. okay. This one carrot. Carrot. This one pumpkin. Pumpkin. Yeah. Oh, sounds great. Okay. And what is this blue one? The blue one Yeah. should be a flower too. Okay. Mushrooms, Clams. Yeah. Okay. Nice. And what is this? Some banana leaves. Hormok. Hormok is the like a curry. But Curry. it is going like this. Yeah. See, like a curry. Crab up there. Eli siis tosiaan me otettiin vasta ekat ja toi mustekala on niin hyvää. Siis ensimmäistä kertaa se oikeesti sulaa suuhun ja muuta. Ja äsken tuli raput pöytään. Sieltä tulee vielä rapuja lisää. Ja siis nämä katkaravutkin, vaikka ne on tällaisia ihan samannäköisiä kuin kaikkialla muuallakin, niin siis ne on tällaisia samanttisen pehmeitä, mitkä niinku oikeesti sulaa suuhun. Se on just oikein kypsytetty. Kyllä. Tässä ei ole niinku mitään järkeä, mitkä antimet täällä on. Taimaalaisille aidot suomalaiset jokipannun kahvit. Kyllä. Siellä se on. Neitsyt matkallaan, toivottavasti leikää hassusti. Aitoa suomalaista Rainbow kahvia. Make coffee. Yeah. Okei. Okei. One. Oh, woo! Täällä on siis kahvi menossa, kahvihetki. That was a good one. What do you think? What I think? Yeah? Surprising. Surprising. Is that good? That's good every time. Surprise is good every time. Yeah, okay. Nice to meet Finnish people. Okay, do you want to say something? You want to say something? Very good Finland coffee. Good. Tosiaan tää on siis niinku kanelipohjaista teetä, mitä niinku täällä on tapana juoda aina ruoan jälkeen, koska se helpottaa ruoan sulatusta. Ja tää on niinku kuumana tarjoillaan, hyvä. Se on niinku etelä-taimalainen tapa vai onko tää Niinku yleinen Thaimaassa, mutta en mä oikeesti nähnyt ainakaan Taimaassa. niin. Mun mielestä tosi jees, koska kyllä se oikeesti jotain auttaa, että kun välillä musta tuntuu, että maha menisi vähän sekaisin ruoan jälkeen, niin kyllä se niinku sit loppujen lopuksi niinku jeesaa siihen eteen. What is the name of this tea? ชาไทยค่ะ Thai Okay. tea. But I put a herb and cinnamon. Yeah. Yes. It's Thai tea with cinnamon. Because normally they just use the leftover
tea Yeah. here and do it again for like keep it for tomorrow morning. Yeah. Because the hot tea is like for free. Yeah. But it's not nice when you keep it overnight. Yeah, overnight. Yeah, become bitter. Okei, eli siis nyt ollaan menossa semmoselle selvännäkijälle, kun se kysyi aamupalalla, että haluaisinko mä mennä käymään semmosella. Ja 300 kotiin maksaa niin kuin yksi kerta. Ja nyt se Noi odottaa meitä siellä ja Noin tytär niin kuin heittää meidät sinne, se ei ole tästä kauhean kaukana. Et katsotaan mitä siellä sanotaan sitten. Vähän sateinen päivä tänään. Ei se mitään. 299 you know mostly everything already. And it's 499ไป499มีอะไรต้องมี4ใช่299ค่ะ399ค่ะจะได้ไปงานเฉลิมฉลองหรือจัดงานเฉลิมฉลอง Be careful you're gonna stomach ache ร่างกายอีกเร็วๆนี้ and you will have to travel like far soon to the place that have ภูเก็ตหรือว่ากระบี่แม่ mountain and sea ภูเก็ต Phuket นี่ไงจะได้ไปแน่นอน แล้วก็ภูเก็ต You will like it because it's fun, like lots of party. จะเจอเพื่อน And we make new friends. You will be very rich and happy and you will have 2 children. You will be together for a long time. You love each other a lot. They want your money. She's poor. Your father not accept her to be a wife. Your father is selfish. He has many wives, and that's maybe the reason. If you find your father not good, แต่ทางที่นี้เราอยู่กับ that just know where you were. That's it. Don't know the person because you don't know their heart, you don't know their mind, you don't know their thoughts. Now you're like you are luckier than like many of your children. Because maybe if you change the perception of yourself, if you know who they really are. Your mother is still alive. Like if you really wanna find her, you find her. You have siblings. Younger sister. Your younger sisters look like you, and they live in the province that have water and mountain, sea and mountain. แม่ของน้องหน้าเหมือนน้อง You have like smaller, like she's shorter than you. Your sister looks like you, and she's shorter than you. Like if you see the person who looks like you. แกน้องยังไม่ได้ลงมีกระเบนเอาเวลา Joo, siinä mielessä on vähän kuuma, mutta Meistä tulee rikkaita kuulemma. joo, kuulemma. Toivottavasti rukoilen ainakin korttien puolesta. Toivottavasti jeesaa. Niin. Tää on sellaista juotavaa, mitä saa vaan ainoastaan tästä paikasta. Ja hänellä on esimerkiksi Thai Iced Tea niinku pohjalla. Ja tommosta. Ja joka kerta kun me tullaan tähän terassille ja tässä on joku thai-ihminen, niin hän aina tilaa tätä, koska siis tää on tosi suosittua. Maksaa 50 batia ja tää on omenakaneli. Tosi hyvä. Eli tässä on thaimaista tupakkaa, Joo. mikä on vuorilta asti haettua, syökästä orgaanista tupakkaa. Ja tää paperi, mikä kääritään, on nuoresta palmun versosta kuorittu ja sen jälkeen kuivattu auringossa. Ja tosiaan hän on itse kasvattanut tän tupakin ja siinä on mitään lisättyjä aineita, ei mitään. Miltä se maistuu? Kerro vähän. Tää on ihan hyvä. Se on hyvä.
hän haluaa vissiin tarjoa lisää. Et tosiaan, Tosiaan ihan hyvän makusta. joo, et tosiaan toi on tosi jees, kun toi on ei tosiaan lisätty mitään myrkkyä eikä mitään. Ja nyt hän vissiin näyttää, että miten tämmönen kääritään. Sieltä palvun paperia täältä pussissa ja näitä lehtiä. Traditional school to teach language, teach culture, teach tradition. Tää on niinku sitä aitoa tupakkaa. Se on tosiaan hänen oma. Suoraan vuodelta. Tosiaan näissä ei paljon liivapintaa ole löydy näissä papereissa. The one is willing to teach, but you need translator of course. Health, Siinä. what a really good. It is possible to make a lot of money out of that. Siitä lähti taas. On toi vissiin vähän parempi kuin toi sun reepis. Joo, tää on oikein niinku täysin luoma. Right.